Tulee kyllä, mutta terveisiä kaikille. Kaisa heilu heinän kanssa. Me olemme nyt menossa hiihtokeskukseen ryhmittäytymään. Me... mitä noi kuvaa tuolla? Onko se joku kissa vai? Ei kuulu. No mut kumminkin. Tuolla kirvo joo! Hei, kun on niinku kirvo, hyvin mä oon ihan kirvois. Niin? Niin me menemme ryhmittäytymään hiihtokeskukseen luokan kanssa. Oi kuinka ihanaa. Kato kuinka S-marketti. Kirvoi. S niinku S-marketti. Tuolla noin. Vitsi, että pystytkö sä zoomaamaan? En mä tiedä, mut ihan sama. Niin. Ja tuota, meillä on tehtävänä ottaa kuvia. Aakkos, niinku, mikä aakkoslia juttu onkaan, sille A niin kuin aurinko ja B niin kuin banaana. Mikä banaana? Banaani. T niin kuin talo ja niin edelleen. M niin kuin C niin kuin konverse. Joo, mutta siis niin. Meillä on erittäin hauskaa. Me olemme kyllä erittäin hyvin kekseliäitä. Me olemme heittäneet S niin kuin silmälasit ja heittäneet minun silmälasini ruohoon. Ja sitten A niin kuin avaimet ja viskanneet avaimet asfaltille. Kiitos Kaisa. Jaa, mä en näe kunnolla mitään. Hyvin mä olen kirvois. Onks se oikeesti kirvois? No oli, mut mä revin ne lehdet irti. No niin, mä olen valmis. Miksi ne kirvat otit pois, kun me oltais... Ei, kun meillä on joko... Niin onkin, meillä on aika monta kekoota. Meillä on aika monta kekoota. Niin, me olemme erittäin hyvin luovia ihmisiä. Ärsyttää vain, kun pitää puhelimen kameralla vetää ne kuvat, mutta... Mä näyttää niin pehmoselta, kun tuolla on tota juttua. Niin kuin pehmoinen. Mutta Van kyllä Nero. Hyvinkin näin. Mannero. Näin. Niin kuin S niin kuin sähkökaapeli. Onks meillä S? Ei. Jaha, me voimme siis ottaa siitä kuvan.